Lastujärvi ja Lehtisen Ville. Terve. Sulla jäi viime vuonna täältä jotain hampaankoloa, niinkö? No, ehkä vähän jäi, en tiedä. Sä kävit SM-karsinnoissa sitä? Joo, ne oli ne SM-karsinnat. Kaksi huonoa kierrosta ja yksi sellainen NS-normikierros, mikä pelasti sitten sen karsintapaikan ja päästiin kisoihin. Mutta kyllä ne kaksi huonoa kierrosta jätti vähän hampaankoloa. Nyt olisi kiva vuoden tauon jälkeen käydä kokeilemaan uudestaan, että osaako mitä. No niin, ykkösväylä. 90 metriä mandon läpi ylämäkeen. Ei mitään sen ihmeempää kuin, että pysyt vaan väylällä. Vasemman puolella tuolla ylhäällä on sitten melkoinen rotko, että mieluummin pysyy ylhäällä kuin ei. Se jäi siihen. Se ei puhu vissiin. Se oli liian matala. Ja seuraavaa mulligans. Ei siihen ainakaan. No se oli korkeampi, mutta huono. Ei mennyt pitkälle. Tuo pysähtyy. Mä luulen, että se oli aika hyvä. Mä luulen kans. Toi on vähän paha, että jos se lähtee feedaan, niin saattaa kyllä pompata syvälle jontkaa. Juu. Jeba. Sinne vaan. Sinne vaan. Tuossa saamat ottaa heti alkuun yksi, mutta aika pitkä putti. Ui, kato. Kato jäi. Jepa. Sehän se imasi sen sinne. Ja kakkosväylä on mun mielestä radan hienoin väylä. Par 4, 170 metriä, ollaan tämmösen aika nättien maisemien ääressä. Ton puskarykelmän taakse, olisiko joku satku. OB on tavallaan tiukka. Mutta ei pitäisi tulla peli, jos osaa heittää. Ja sit kakkoseitte joku forelähäri. Tää on varmaan itse asiassa radan ainoa tämmönen kovempi driveri heittää, niin mielellään onnistuisi. Näyttäisi hyvältä. Joo. No oikein riittää. Vähän sisämutkaa, mutta ei haittaa. Ja Ville vastaus. Flätti se on vähän enemmän vasurissa. Meneekö puskan läpi? Ei, se on ihan täydellinen. Se on sieltä aukeaa paremmin kuin multa. Tyytyväinen. Nice. Tähän tuonne olisi 60. Joo, 560 sanoisin. Inhottava paikka. Vaikka onkin täydellinen paikka, mutta inhottava paikka. On, joo. Välillä suora fore on vaikeampi kuin pieni mutkafore. Niin. Ja läpi vaan. Joo. Tuo on paha, kun ei näe, että onko se, kun se autti on tosi lähellä. Onko se korin alla vai menikö se jonnekin niin, muualle? Niin, onko se korin alla vai 8 metriä autissa? Se selvii kohta. Joo, mulla on vähän lyhyempi heitto. Tämä on tavallaan selkeämpi fore, mutta haikea hahmottaa, että miten pitkä tai miten korkea tämän pitäisi olla. Se autti on tosi aika lähellä. Joo. En tiedä, jääkö vähän lyhyeksi. Joo, kyllä mulla jäi tämmöinen 6-7. Ja Ville heitto onkin nostolla. No nyt ei jää. Ihan samanlainen kuin ykkösväylällä. Oli. Silloin ketju timas. Kyllä. Nyt ei antanut nyt ei. Enää. Voi. No, pari. Ja sulle. Birdi. Nosto birdi. Hyvä tulos. Jee. Yeah. Kolmas väylä. Ja nyt aletaan olemaan sitten ehkä Lastujärven ytimessä, kun mennään tuonne metsään, että siellä on aika tiukkaa. Ja tästä nyt ei varsinaisesti näe, mutta siinä on tuommoinen aukko. Ja sen aukon jälkeen aika heti pitäisi saada kääntää se vasemmalle, jonne se kiekko sitten vielä matkaa hyvän tovin. En tiedä, ei tarvitse saada kuin aukosta sisään. Älä oikaise liian sisältä. Musta oli viimeksi se. Joo, mieluummin vähän suoraksi kuin niin. Lyhyeksi. Ja feidit. Mekaaninen feidi. Mä yritän vähän vähemmän suoraa kuin sä. Mut nyt tosiaan kohan ei sisälinjaa. Ja sisälinjaa. Joo. En mä halunnut tänne sisälle. Tää on ihan hirveä tikutusta. No, osu yhteen puu. Joo, hyvin harjoiteltu.
Kyllä, kyllä. Sinne. Sinne. Tässä tosiaan taitaa tulla päivän teema, että vähän skrämbläillä. Ei tää nyt hirveän paha ole, mutta... Jes. Hienosti tulit siihen kiekon eteen, niin ei näkynyt mitään, mutta on se siellä. Sori. Ei mitään. Kädessä on jotain pihkaa. Vittu. No, se nyt oli ihan hyvän näköinen putti. 4 säällä, 80 metriä. Loivasta vasemmalle. Osut tuohon käppiin, se on ehkä noin 1,7 metriä. Sitten vaan toivot, että se menee sinne. Muuten me taas krämpletään. Hoi, hoi, hoi. Tää on se mun nemesisväylä. Varmaan kertaakaan onnistunut tää. Ja toteutus huono. Nyt ollaan taas samanlaisella krämplellä kuin äsken. Tässä käy aina näin. Tää on aina tätä. Osu eka. Varmaan pitkällä putilla. Aika onnettomat maissa. Ja mielenkiintoinen. Ei juman kautta, täällä on mitään väylää missään. Oho! Huppista keikko. Korilinjalla vähän ylitti. Kato jo, että vittu jos menee sisään, niin mä kyllä suutun. Onneksi ei mennä. No en ois suuttu, mun olisi ollut hienoa. Puttimiehenähän mut tunnetaan, niin nää laitetaan. No ei sen ihan täysin surkea ollut, mutta ei se osunut ees laitteeseen. No, vähän vajaa kymppiä ei sitten sieltä. Aika hyvä skrämbeli oli kyllä sulta. Enää ei tarvis kuupottaa par save. Jep. Kyllä. Kyllä. Välillä 5 pääsemme näistä tunnelmista. Heitetään 80 metriä ylämäkeä. Käppi on taas aika napakka, mutta väittäisin, että ehkä raffi ei ole ihan niin raffia. Tai siis metsä ei ole ihan niin tietä. Mitä nyt lie? Joo joo. Kumpi tää nyt sitten on? Midari vai väylis? Mun mielestä ehkä väylis antaa sen pienen loppufeidin, niin se pysyy paremmin. Niin. Laita ei, se antsa ei siihen. Välttänyt. Olipa huono heitto. Oi. Joo, kyllä mä kokeilen tota samaa, mutta mä vaan heitän sen ohi tosta puusta. Älä osu sinne, eikä feida. Ai, eikö se aika täydellinen? Ai kun se oli hyvä. Nyt mä oon back in business. Muistatko muuten paljon se pelasit täällä viime vuonna? 2 kierrosta plussalle, 3-4 plussaa ja olisiko ollut sitten parempi kierros 3 alle. Joo. No yritetään lyödä se. Niin, jos avaukset on tällaisissa paikoissa, niin se on aika vaikeeta. Sä oot vielä pakkasella kuitenkin. Äskeisen mega scramplen jälkeen, niin hän juttu eikä mikään. No ei se korille mennä. Olisiko se ringin reunoilla? Onneksi sulla on Etelä-Suomen paras putti. Nyt puhut liikoja. Kato nyt. Näin lähellä. Niin, tätä se tarkoittaa, kun heittää hyvän avauksen. Se on nostolla. Kyllä. Mä oon Etelä-Suomen top 5 nostaja. Vitsi, kun se olisi mennyt läpi ketjuista, niin miten? Voin nostaa tän sunkin. Kiitos. Kiitos. Väylä 6. Jos oot käynyt Lastojärvellä, niin oot varmaan miettinyt, että mikä tää väylä on. Samaa me mietitään, eihän tässä muuten mitään. Ihan kiva tämmönen ylämäki par 4, mutta tuossa on OB tuossa tien vasemmassa reunassa. Ilmeisesti joku maankäyttöjuttu, että toi on kuin toisen piha. Heitetäänkö me lusmuforasit joku 30 metriä eteenpäin ja toivotaan, että siitä pääsee neppoon. Ollaan kamerassa ja kuvataan, niin heitetään tonne auttiin. Jep. Joo, tosiaan kun tää on vaan 100-metrinen väylä, niin ihan ok pelikirja on heittää semmonen noin 30-metrinen tuohon mäen alas. Me ollaan me yhtä hullun rohkeita kuin säkin olet. Joo, joo, joo. Niin, mutta sit tässä on kyllä sekin juttu, että tällä heitolla ei välttämättä tule sitä -3 kierrosta. No, pelaa, katsotaan. Tää luottaa itseasiassa. Pidä.
Yksi ja sama lopputulos. Täysin sama. Voi juman kautta. No, se on reiluuden mielessä. Näin on. Lähdetään sieltä jatkaa. Tosiaan tästä, missä me mentiin auttiin, niin tästä on ehkä semmoinen 6-70 metriä. Se olisi ihan hyvin lusmuttaa tähän sen foren tai sen saa kyllä tuonne pidemmällekin. Ja pienet feidit. Vähän jää huonoon paikkaan nyt kyllä. Onko se bogi paikoilla? Täsmälleen samasta kohtaa. Ville näyttää sitten. No, olisiko ollut sama puuki vielä? Niin. Näyttää sitten vielä, että näin se pitäisi heittää. No ei, mä kierrän vielä kauempaa. Okei. Okay. Helppo pöre vaihtui nyt tämmöiseksi säätöbogiksi. Joo, tässä on nyt pelleilty kaksi heittoa näin helpolla väylällä. Jep. Pelaajat pelaa. Niin. Jep. Eipä tästä on kummempaa. Mulle jäi tämmöinen ikkuna. 11-12 metriä ja todennäköisesti rollii takas alas. No ei rollinut, kun ei lähtenyt sinne päinkään. Voidaan olla tyytyväisinä bogiin tästä, että ainakin molemmat otti. Ollaanko me tyytyväisiä bogiin? Totta kai ollaan. Seitsemäs väylä, ei ole kuin 61 metriä. Aika hankala ylämäki ja vasen puoli on melkoista. Jos osuu tuohon käppiin ja saa sen jonnekin liukumaan, niin yleensä se on aika hyvä. Ja se riittää. Ai liian ja veni syvälle. Onneksi jäi väylälle. Otti onneksi toisen osuman vielä. Kyllä mä sanoisin, että se oli ihan hyvä. Pikkasen feidas lopussa, mutta ei kai se ole kympis. Joo, ei tää nyt ihan katastrofi. Vuodan täällä verta. On siellä. Tää nyt ihan mennyt niin lähelle, kuin mä toivon. Mutta... Vähän lirvahti pitkä. Joo. Helpon näköistä. Huhhuh. Se ei tarvitsisi enää muuta kuin naulata tää loppuun. Noniin. No, hyvä. -3 junassa mennä. Niinkö? Joo. Kun kävellään tonne seuraavaa väylää kohti, niin vois todeta tosiaan, että tiukempaa metsää kuin mitä itse muistaa. Silloin kun osuu väyliin, niin tää on suht helppoa. Väylät ei ole pitkiä, mutta tarkkoja. Ja skrämpläminen on ihan melkoista. 8. väylä onkin sitten 145 metriä melkoiseen alamäkeen. Aika jännä väylä. Kori on tuolla. Itse sanoisin, että on ehkä semmoinen midari, mikä jää loivasta pitää oikeelle, mutta ei mun nyt ole tietenkään sellaista heittoa eikä kiekkoa, niin varmaan foreita ne puitten päälle ja toivot pysyy sisällä. Oi vitsi, tää on kasvanut vuoden jälkeen ihan hirveesti. Oho, uskaltaako tuonne foreen enää heittää? Kerkinkö mä edes mukaan? Joo! On se kakkosringissä ainakin. Joo, kyllä mekin pelataan. Safety foreni yritetään, ettei kiekot ainakaan häi. On se kyllä aika jyrä. Kots. Se sukelti sinne oikealle metsään. Tää oli ihan hirveä avaus. Mä luulin, että tässä meni vähän pidemmälle. Mutta täällä me ollaan syvällä. Menikö pitkäksi? Korin oikealle puolelle. Olisiko ehkä 7? Tässä näkyy se ero, että Ville uskalsi heittää ja mä en uskaltanut. Niin. Vai? Onko enemmän tehoa foressa? Ei, kun se on pitkällä. Ihan kun noi oksat kaatuis vähän tuohon eteen. Par save. Ja keskellä. Väylä 9. Ei ole tääkään hirveen pitkä par 4. Eka heitto on vähän sokkona, tommonen niinku loivaa tonne. Loivasti oikeelle. Heitätkö forella? Kyllä mä luulen, että mä lähden foren heittää tonne ylös. Ehkä sinne, mihin mä halusinkin. Mä väittäisin, että se on aika siinä, mihin sä haluat. Mäkin haluaisin ehkä heittää foren, mutta mä nyt koitan harjoitella tätä heittoa.
tarpeeksi kulmaa ja koittaa saada se antsan pysymään loppuun asti. Tämä vähän ylämäkeä, niin se ehkä saattaa haitata sitä. No, sieltä vasurista. Vähän liian sisältä. Oli ihan hyvä mallinen heitto, mutta en tiedä. Ehkä mä otan vähän vakaamman, niin mä saan paremman kulman. Tuossa on pikkasen noin okset tiellä, niin ei saa ihan tosta haastettua. No, se oli liian vakaa. Pari pelaa. Eiköhän se ole siellä aika lähellä. Ei tiedä, tosi vaikea, kun ei taas näe mitään. Tämä on kiva, että täällä on nämä tikut kyllä näissä koreissa, mutta liput on vitsiin hävinnyt tai viety. Meneekö? Meneekö? Ei ollut pitkä. Olipa hyvä runi. Ihan muutama sentti alemmas. Oispa ollut kiva laittaa yksi. No oisko? No, ois. Kyllä se Ville vaan taas on täällä putilla. Voi vitsi. Olympiavoittajakello. Se oli pörökello. Sille ei tarvii soittaa kelle. Ei soita. 10. väylä. 115. Aika tiukka. Pilli taas ja nyt ollaan ihan täysin suoralla. Ei muuta kuin keskelle vaan ja tarpeeksi kovaa. Mitä? Greissille? Oisko se? Vähän liikaa. Tulisiko läpi? Aha. Se on aika hyvällä paikkaa varmaan kuule. Mä katsoin, että se olisi imassu sen sinne mettään, mutta sieltä tuli ulos. Joo. Kyllä se sieltä puttaa. Ei. Miksi siinä oli hysse? Pärsä. Jäikö keskelle väylä? Kyllä se varmaan jäi ihan pari paikoille. Vähän tuuri, että pomppasi tähän väylälle. Ville on tuossa 5 metriä oikealla. Meillä on tämmöiset pitkät puttiyritykset. Ei ainakaan tarvii pelätä, että menisi liian pitkäksi. Ei. Siis safety korinalle ja paari. Safety korinalle. Kato, paari riittää joskus toisena. Näin. Oi hemmetti. Kyllä se oikeesti laittaa sinne -3 junaan toi äijäni. Ei se ole tyytyväinen koskaan. Se oli Ville highlight, sitten on mun. Mitä Etelä-Suomen top 5 nostaja. Taas meni. 11 väylä. Alamäkeen noin 70 metriä. Tätä tietä pitkin ja feidit loppuu. Eipä siinä. Olisiko se Opto X Pure minihysse? Antaa liidellä korille. Ei kun feidaa. Se meni suoraan. Mutta ei ole autti. Joo, mä korjaan sun virheet, niin mä heitän tällä harpillani. En osu. Pui kananmuna. Kyllä mä vähän jonkun onnistumisen kaipaisin. Muutaman masennon täällä. Oi. Voi veljet. Ei se aina olympiakellojen soittajallakaan kulje. Nyt ei ollaan kulje. Täällä siis 30 metriä pitkänä. Tultiin vaan suoraksi. No, hirveän hyvinhän se meni sinne. No on. Huhu. Kyllä mä voisin vähän helpommaksi nämä paarit tehdä itselleni välillä. 12 väylä, par 314. Kuvasta ei näy, mutta väyläkartaa melko reilusti oikealle ja semmoisen loivaa alamäkeen sinne aika syvälle, että en mä tiedä. Kai tämän molemmin päin pystyy heittämään, mutta aika hankala kumminkin perin. Nyt me luotetaan foreen vielä. Mieli tekisi päkkäri heittää kyllä tonne, mutta kun tuolla on tuo yksi koivu tuolla nurkassa. Ui, miten läheltä. Tekis mieli sanoa, että se on ehkä yksi parhaista foreista, mitä mä oon saanut tähän heitettyä. Sanoisin kans, että se on aikaa hyvä. Sitten se on tietysti 20 vajaa. Se voi olla. Se on aivan liian aikaisin. Toi on se, mikä tuossa foressa. Vähän aikaisin lähtee feidaan, niin sieltä on vielä aika pitkä matka. Tiedän yhtään, mitä tähän nyt sitten pystyisi.
Tästä olisi tämmönen joku kikkaheitto. Kikkaikkuna, mutta onko vähän liian pieni? Joo. Kyllä tosta olisi vaatinut melkoisen taikuriheiton, että olisi ollutkin tuo. Tästä kun tän heittää tonne, niin se jää kympi vajaaksi. Pitäisikö heittää kympi pitkäksi? Ei jäänyt vajaaksi. Jaha. No niin, korihan melkein näkyy taas. No niin. Oi jetsus. Täältä olisi ylipäätänsä kiva päästä pois. Kyllä. Jep. Jee, bogi. Sitten tämän haastavan lenkin jälkimmäinen osa, eli 13 väylä. Pari kolme, 116 metriä. Tässä on tämmönen vähän niin kuin S tuossa keskellä väylää, että kääntyy oikealle ja sitten kääntyisi takaisin. Et fore pääsee ehkä sinne pariin kymppiin. Backeri semmonen, mikä palauttaa, niin siil voi päästä takaisin, mutta kunhan nyt pääset jonnekin, etkä pomppaa tonne järveen. Sieltä mä oon joskus käynyt kalastelemaan aika montakin kiekkoa, löytyy samalla kun itse olin heittänyt sinne. Älä osu sen koivuun, kiitos. Joko nyt? Joko nyt. Se oli maxifore, mitä tähän voi laittaa? Ei ton niinku parempaa saa. Toi sisäkoivu on vähän paha, mutta päästetään se. Joo. Tsänkki. No niin, kori olisi tuolla, 45 metriä. Sitten Jarno on tuolla. En mä tiedä, joku kiekko johonkin ja bogitaan kuitenkin, niin kunhan nyt menee tarpeeksi pitkälle. Tai aina pitää yrittää korille. Meni eteenpäin. Joo, ei nyt ihan hirveä tyytyväinen voi olla tohon skrämpleen. Mentiin vielä syvemmälle mettä. Ei jumalauta! Ei onnistu, mikä? Nyt on pakka ihan sekasi. Seurataan Jarnoa. Katsotaan mitä se keksii seuraavaksi. Ai ai ai. Niin kuin näette, kori näkyy, mutta eihän tuossa oikeasti mitään väliä. Noitten risujen välistä yrittää jotain. Mutta se on kiva, että tämä rata nyt niin kuin näyttää sen, mikä fiilis täältä monesti jää. Täällä me puttaillaan pitkin metsiä. Kun ei haluaisi nyt mitään tuplaa lähteä seiftailemaan. Onhan tuolta. Vetään täältä. Ja kori. Vitsi. Olipa hieno. Ensin koolaa ja sitten tekee. Come on. Se oli vaan bogi. Siellä kun seilailtiin Jarnon metsäkuvioita, niin joku 8 heittoa, niin nyt päästään Villenputille. Kyllä se aika maksimiton, mitä tuolla forelle mun mielestä tähän pystyy. Joo. Matkaa ehkä 15. Loppu pitäis taikkoa, jos haluaa pitemmälle, niin tuolta puitten läpi vasemmalta vähän haastaen tuot vettä. Joo. Ei. Tiesin sen. Onko se totta? Tiesin. Kyllä. Hieno paari. Näyttää siltä, että mun selkäranka on katkenut taas tänne metsiin. Mä en usko tota. Väylä 14. Nyt vähän helpottaa nämä väylät. Tässä on muutama vähän iisimpi, mutta kyllä nämä gapit on vieläkin melkoisen tiukkoja, että kyllä tää saa ihan tehdä töitä. Osutaanko käppiin vai skrämpletäänkö? Ei osuttu. Joo, mä korjaan sun virheen, mä heitän PD, niin se pitää vähän pidempään suorassa. En osu. Pienet taistelut vielä täältä. Tuossa olisi toivotaan. Lisää toivotaan. Tuolla olisi tietysti. Tämä on nyt vähän kiusallinen paikka. Älä lähe. No niin, bye bye. Älä lähe. No jäi se nyt kuitenkin. Kunhan ei vaan osu tuohon ekaan puuhun. Entäs silleen? No ei osunut ekaan puuhun. Pitkäksi kumminkään. Mut rollii takaisin päivään. Enti, mut päästään pelaa taas.
Molemmille jäi vielä tämmöinen pienet putit. Joo, ylämäki. Vinossa oleva kori. Joo, tekosyitä. Nämä on ihania. Tekosyitä löytyy. Nämä on ihania. Ketjut roikkuu ulospäin, niin sylkkää sen pihalle ja sitten mentiin. Ei. Vähän jännitti. Se on aina laadun tarkkaan keskelle. Ärsyttävää. 15 väylä ja nyt mun pöröputki alkaa. Mennään ylämäkeen. Tuo on vaan 70 metriä, mutta yllättävän kova heitä se vaatii. Ja tää on jotenkin kyllä itse asiassa paljon hankalemman näköinen tämänkin väylä kuin mitä mä muistan. Tuossa on noin sisäpuut oikealla, mitä mä en ehkä ihan muistanut. Joo, forella ei ihan taivu tonne. Ei millään. Tai ehkä jollain säkällä, mutta... No joo, se pitäisi heittää suoraksi tonne puitten läpi, mutta että... Ei. Aika tiheet. Katsotaan, kuin äijän käy. Kyllä tekisi mieli sanoa, että oltaisiko putilla. Vähän liian hyvältä näytti. Oltaisiko putilla? Ollaan, se on ihan keskellä väylää. Itse asiassa tämä on paljon vakaampi kiekko kuin mitä mä muistan koko ajan. Tämä on vielä vakaampi kiekko. Mutta on toi. Ootellaan. Meillä on mikään kiire. Se oikea kiekko löytyy. Jos niitä oikeita kiekkoja on edes olemassa. No niin, nyt kohan ei leikata sisältä, kiitti tätä. No, ei leikattu sisältä. Parin kymppi. Jee! Nyt oli tuuletus. Onnistuminen. No niin, Ville on tuolla puolessa metrissä. Niin. Mulla on tämmönen 12 metrinen putti, niin nää pitää laittaa. Hitto tosissas. Tuon verran liikaa vasuri. Vitsi, krase oli puolessa metrissä. CTP, 3 kenkää. Tykkään. Vielä 16. 90 metriä alamäkeä. Aika lailla 90 mutka. Ja tonne oikealle. Kuulemma oli vakaalla putterilla pitää heittää. Joo. Ja nyt sinne niin kuin korkealle puuhun osuma ja Kiekkojärveen. Se on nyt niin kuin. Siis tonne. Joo, Kiekkojärveen, niin siinä on se mun niin kuin voittokeinä. Sinne se meni. Joo, ei se ole pöröllä nyt sekään. Täältä on aika pitkä matka vielä. Mä lähdin ihan liian sisältä. Kori on tuolla. Aha. Aika lailla siellä, mistä se kiekko osui, niin on kori, mutta sit vähän. No ei se, siitä jää ehkä vitonen. Joo. Ei haittaa, hyvä lähde. Hyvä skrämpli. Kyllä se taikuriville on taas hyvällä, ihan hyvällä putilla. Vähän lähemmässä olisi halunnut, mutta kyllä se tämän laittaa. Kyllä se laittaa, sä tiesit tämän. Joo, kyllä. Etelä-Suomen paras puttaja, ihan mä sanoin. No. Ja siellä. Kyllä. Putti toimii, mutta yksi kaavaus ei ole väylä. Ei oikein pääse puttaan. No. Jos osais heittää, niin olisi paremmin. Loppu lähenee ja mun pöröuhkaukset sen kun jatkuu, että nyt mä otan ainakin yhden. Siitä on aika monta väylää. Tää on 75 metrin par 3. Gappi ja fedit loppuu. Ja... Jene. Joko se on justi se tonne. Tai jos halutaan helpommalla, niin feloni. Feloni tonne. Feloni vähän hiljaisempi heitto. Tää oli ampiainen sormissa. Justisella. Mä heitin sen viime vuonna, mutta muistan, että sen sai heittää tosi kovaa sinne. No. Heitä kunnolla, niin se on sillä selvä. Joo. Ei puuhu, mutta... No onhan se siellä. Kimposko puun kattokorin alle? Onhan se siellä. Ihan todella hyvä heitto. No, jos sä heität justisen, niin mäkin heitän justisen. Katsotaan, onko se oikea valinta. Onhan se. Näyttäisi hyvältä. Se on Oliko puu. Sama puu? Joo, se vähän jäi sinne niinku ulkokurviin, että mulla meni vähän pidemmäksi. Tässä on se meidän ero. Me heitettiin käytännössä sama heitto. Mä puttaan kasista ja Ville on 1,5 metrin nosto. Käydään nostelemaan. Mutta väliäkös sille, jos molemmat laittaa? Niin, kyllä. Kyllä. Tai en mä tiedä, oot sä laittamassa. Laitoit sä. Tiedätkö, mitä tapahtui? Oliko pöröframe? Ensimmäinen starframe. Jee! Ihan älytöntä.
elämään tyytyväisenä pörön jälkeen, johon kesti puoli päivää tulla. Niin viimeinen väylä ja 172 metrin par 4. Onko tää sulle foreavaus? Tää on mulle foreavaus. Eli tonne vaan ja sieltä sit foret. Mä en oo vielä päättänyt. Toi, se lähtee tonne niinku oikealle ylämäkeen vähän toi heitto, niin se on jänne. Kyllä, sinne se paalutti. Reipas satku varmaan. Oi, oi. Otetaan Villen pelikirja. Heitetään vaan. Älä osu. No, osu vähän. Se on mäes. Kahden rolli. Siitä pääsee hyvin jatko. Se on ehkä ylempänä. Siitä näkee korin paremmin. Juu, se on ihan hyvä. Mä en tiedä, heitäks mä backerin vai heitäks mä rystyyn. Eikö? Niin, just niin. Ehkä semmonen justi se flexi voisi olla tästä, kun tää on vähän hankala. Tästä kun mä heitän backerin, niin se on niin hyssessä ja se on tuolla autissa, niin ehkä se. Arvatteinkö muuten amakarsin nousi silloin viime vuonna just sen? Heitit auttiin. Heitin tuot vasemmat korin tasalta, niin auttiin. Joo. Aika hyvä. Mä en kuuntele, että kilahtiko, mutta ei sentään. Siellä on kori. 6-70 metriä matkaa. Joo. On mäessä, vähän hankala. Niin no, koivut on eessä. Sitten noi saakelin takiaiset on kasvanut tuohon eteen. Kokeillaan saman tyylistä heittoa kuin sulla. Ja OP. Tais kimmata väylälle. Tais kimmata. Selvisitkö? Jännä. En usko ennen kuin näen. Näihin puskiin. Tämä pieni kauneusvirhe tuli tähän lähestymiseen. No, ja toinen kauneusvirhe. Ai että. Kaikki on nyt omissa käsissä, niinhän mä lupasin. Pai. Ai, ai, ai. Tää oli kyllä hölmö lopetus. Poki. Vähän hölmö lopetus, mutta oliko se nyt 4 alle? Onko näin kova? Eikö se näin on? Pääsit tavoitteeseen. Pistetään yksi. Yksi täältäkin. Vittu paar. Taas se tekee sen, mitä se sanoo. On se kyllä kova. Ei voi olla tyytyväinen eikä vihainen. Kiitos Ville. Oli mukavaa kun kävit. Otetaan taas ensi kesänä. Kiitti. Kiitos. Moi.